siellä on kaikki autot ovat maalissa, mutta kivestä erikoiskokeita osa vielä on tuolla siirtymillä, mutta tulossa tänne. Ja vähän armahdettu kuskeja, että palkinnit jaetaan aina heti tässä viimevuotiseen tapaan ja kuskit pääsevät sitten tankkaamaan tuonne meinaan. Siellä on autossa ollut todellakin kuuma, eli niin kuin Kiventeen Kari tuossa totesi eilen illalla, että saunasta saunaan. Siellä on lämpötilat huidelleet aika huippeissa lukemissa ja vettä on kolme paljon. Osa kuskeista tuossa sanoi, että ei osannut varautua. Kolme. Ja siellä luokka E0 ja voittajapari Pekka Antalainen, Antti Hietaniemi, Fiat Panda 45. Seuraavaksi sitten kategoria 1, B3, ja siellä kakkoseksi tuli pari Alois Nordjurter, Siegfried Strangel, Itävalta, Austria, Ford Cortina. Ja seuraavaksi sitten kategoria 1, luokka B4. Ja siellä voittajan pari, ja joka kerta muuten Lahti Historikrallissa osallistujana ollut ja maaliin ajanut, Sverre Norgård, Ari Koponen, BMW 2002. Ei puhuttu katkenut vieläkaan, aina tullaan varmasti maaliin. Kategoria 1.
Estonia, Pentti Tiainen ja 224 Volkan. Ja vielä kun Noah Toonin ja Penalle. Hieno ajo harvinaisella autokalustolla täällä Suomen teet. Näin on kaikki historiikin Euroopan mestaruusosakilpailun kuljettajat palkittu. Seuraavat kuljettajat ajavat sitten Lindbergin Janne johdolla kohti Park Vermeeta. Eli jäädään odottelemaan, kun tasanopeus luotta tulee maaliin. Ja otetaan heidät sitten seuraavaksi tuohon seuraavalle kaarelle palkittavaksi. Tällainen tukupäärä olisi kiva jatkuu. Mitä? Kukkua on tällainen. Niin. En tiedä kyllä. Voi siellä aikata. Rauja on tuossa yleensä ollut. Tai ei saanut olla. Toista peti toi. Tää polarit lasit, jos käyttää päähän lasit ja tää on sivusta, niin mä näen vaan mustan ruudan. Miten saada sen tappisen peti? Onko se nyt tosta vai täällä? No kumminkin tästä rannan niin rakennetaan portaat, aletaan nyt tekemään ihan kohtaan. Mitkä menee tuonne lanun puusikoon? Ei suoraan tuosta. No lämmittää aurinko nyt. Se tulee vissiin, lähtee tuolta. Niin. Joku satulainen foto, niin sanoo. Oliko niitä koskaan arvioon? Sinun olet arvioon, kun on lorkaakuun puoliskaisi valmiin. Niitä on lannan mettää. Sitten oli, että laitetaan ledivalot siihen asiaan. Sitten sun pystyy menee hiloille. Tämä on hieman tuo seuraa. Tai Volkari. Wow, tätä ei ole, mitä on jotenkin kuttunut. Kiksi, pulssit tarra. Tämä on hyvä, kun tässä on jäännettävä tänne. Näitä. Käännettävä tänne. Joku taas on käännettävä näyttää. Voi kääntää sen. On toinen, mistä
sillä ollut ikinä mitään autoa. Onko sillä ei ollut ikinä mitään autoa? Saisin soittaa tuo videopuhelu tänne suuntaan. Nuotti luokka ja luokka 20 ja siinä voittaja pari viikkoa viikstä. Täällä on laittanut satamasta, onko näyttänyt satamasta videopuhelua täällä? Eikö siinä pysty laittaa suoraan puhelun aikana vaihtamaan se videopuhelu? Ei siinä mitään pakollista. Miskä? Eikö siinä pysty puhelun aikana? Täällä ollaan. Valita siitä. Joo. Okei. Jaa. 22 ja siitä voittajapari Kari Kajula Oulun urheiluautoilija. No ei se on totta. Ei. Katsotaanko hyvin saa vaihtoa sitä valotusta. Tällainen, kun mä tulen tänne, niin katso. Näin hyvin. Onennetko lasit? Tämä. Onennetko lasit? Niin. En mä tiedä. 1, 2, 3. Ja sitten me saadaan luokan 34 voittajapari. Yeah.
7 ja voittaja pari kaaren alle. Kalle Jaakkola tulee urheiluautoon ja Kari Aalainen Lapin urheiluautoon ja Toyota Corolla GT. Yes, it's a little bit of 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 a little